Tämä video on todennäköisesti mun kanavan kaikkein tärkein video, tai jos ei tärkein, niin ainakin yksi ihan avainvideoista mun kanavalla, joten jos joku video, niin tää kannattaa katsoa loppuun asti. Se, kuinka paljon hyötyä tästä videosta sulle on, niin riippuu kuitenkin loppujen lopuksi susta. Mä voin tarjota sulle työkalut, että sä pystyt rakentamaan oman onnes, mut sun täytyy tehdä se työ. Joten miten on? Ootko valmis hyppäämään syvämpään? Tervetuloa takas mun kanavalle ja uuden videon pariin. Niille, jotka ei tiedä, niin mun nimi on Helena. Ja kuten kaikki videot, niin aloitetaan tääkin kysymällä sulta päivän tärkein kysymys. Eli mitä sulle kuuluu just tänään? Pysähdy ihan aidosti oikeasti hetkeksi miettimään ja makustelemaan, millainen sun fiilis on. Ja vastaa sitten tosta ylhäältä korttien kautta, että onko sulla tänään semmonen ihan peruspäivä vai onko elämä ihanaa, ihan superpäivä vai meneekö tänään? Kankkulan kaivoa, että elämä hajottaa. Ja tosiaan vasta tuolta ylhäältä korteista, niin seurataan vähän, miten teidän fiilikset kehittyy, koska se on koko tämän kanavan idea. Saada teidät tuntemaan olonne onnelliseksi elämän jokaisena päivänä. Ja tosiaan tällä hetkellä tätä videoa kuvatessa, niin edellisen videon status oli 100% peruspäivä, mikä tietysti on parempi kuin että 100% elämä hajottaa, niin kuin jossain vaiheessa oli. Eli jotain edistystä on ainakin saatu, mutta toivoisin aktiivista vastailua teiltä, koska olisi tosi ihana tietää, kuinka paljon nämä videot teihin vaikuttaa, joten vastailkaa siellä, ja niin toivottavasti saadaan jossain vaiheessa lukemat siihen, että 100% elämä on ihanaa. Mutta tosiaan, mä oon hitaamman elämän puolestapuhuja, ja tällä kanavalla me puhutaan downshiftauksesta, eli jos sulla on ikinä ollut semmoinen olo, että tämän hektisen yhteiskunnan kaikki kiire ja kohina aiheuttaa sen, että sun päivät, viikot, kuukaudet, pahimmassa tapauksessa jopa vuodet vaan valuu käsistä, niin stick around. Mä autan sua olemaan onnellisempi elämän jokaisena päivänä. Viime viikolla kasteltiin vähän varpaita liittyen tähän lapsuuden peilaamiseen, kun puhuttiin siitä, että mitä lapsuuden ajan joululahjatoiveet kertoo meistä. Ja tosiaan lapsuutta peilaamalla voidaankin saada aika hyvää infoa meistä itsestämme ja siitä, miksi me ollaan nyt sellaisia, mitä me ollaan. Ja tänään on tarkoitus tuon varpaankastelun sijaan oikeasti hypätä sinne syvään päähän ja sukeltaa, koska tänään me puhutaan tunnelukoista. Mä tiedän, että tosi monet ihmiset pitää lapsuuden tonkimista ja tutkimista ihan huuhaa juttuna, ja pitäkää jos haluatte, mutta mä uskon, että aika monella teistä, jotka niin ajattelee, niin syy siihen johtuu siitä, että siellä lapsuudessa ehkä on oikeasti jotain epämukavaa. Jotain, minkä takia sä et halua mennä sitä tonkimaan. Sen tonkiminen voi aiheuttaa sun surua, ahdistusta, pelkoa, kaiken maailman ikäviä tunteita, joita sä oot kartellut, jonne sä et halua mennä, ja sen takia on huuhaata tonkia sitä lapsuutta. Totta kai nykyisiä käytösmalleja me pystytään myös niin kuin tutkiskelemaan ihan niin kuin nykytilanteestakin meidän käyttäytymismalleja, niitä lähtee muuttamaan, ja sitä kautta sitten ehkä tulla onnellisemmaksi elämässä, mutta mä henkilökohtaisesti koen, että jos sulla on joku tietty käyttäytymismalli, mikä ehkä ei ole sulle niin hyväksi, niin se, että sä vaan muuttaisit sen käyttäytymismallin ilman, että sä oikeasti tiedät, missä se käytös johtuu, mikä tapahtuma on juontanut siihen, että sä käyttäydyt niin kuin sä käyttäydyt, niin se muutos ei ole pysyvään, koska vasta sitten, kun se tavallaan se syy, sen seurauksen, käyttäytyminen on aina seurausta jostain, niin tavallaan sitten kun se syy on ratkottu ja käsitelty, niin vasta sitten oikeasti se käyttäytyminen voi muuttua pitkällä tähtäimellä, eikä ole vaan sellaista laastariliimaamista, jonka takia tämä lapsuuden käsittely onkin niin tärkeää. Tänään tosiaan siis käsitellään tunnelukkoja, ja koska tässä on niin paljon asiaa ja faktadataa, niin mä en halua sanoa teille mitään väärää, niin mulla on tässä edessä muistiinpanot, joten todennäköisesti pää vähän sahaa, mutta älkää välittäkö siitä. Mutta tänään siis käydään läpi tunnelukkoja 8 eri kohdalla, eli puhutaan siitä, että mitä tunnelukot on, kuinka tunnelukot syntyy, miten tunnelukot vaikuttaa ihan käytännössä. Puhutaan siitä, miten emotionaaliset tarpeet tunnistaa ja erottaa haluista. Puhutaan siitä, millaisia tunnelukkoja on olemassa ja miten ne tunnistaa ylipäänsä. Siitä, miten tunnelukot vaikuttaa meidän elämään nyt aikuisina, ja avaan vähän, mitä tunnelukkoja mulla on, ja ehkä niiden taustaa jonkun verran, ei käytä siihen liikaa aikaa, mutta kuitenkin myös sitä, ja sitten käydään vielä tunnelukkojen periytyvyydestä läpi. Mutta nyt ensimmäisen kohtaan, eli mitä ne tunnelukot on, mistä mä nyt tässä koko ajan höpisen.
tunnelukoista on helpoiten kiinni, niin mun mielestä paras termistä kuvailemaan on englanninkielinen termi coping mechanism, eli selviytymiskeino. Jos mä luen sanatarkasti, niin tunnelukot on opittuja keinoja selvitä siitä, että emotionaaliset tarpeemme eivät tyydyty. Jatketaan aiheesta lisää, niin saadaan vähän lihaa luiden ympärille tästä. Eli miten ne tunnelukot sitten syntyy? Tunnelukot syntyy pääasiassa varhaislapsuudessa, eli jo kouluun menevillä lapsilla voidaan huomata tunnelukoista johtuvia käyttäytymismalleja. Ja totta kai niitä voi syntyä myöhemminkin, jos on jotain erittäin voimakkaita vaikutteita, jotka sen aiheuttaa, mutta pääasiassa varhaislapsuudessa syntyy meidän kaikki tunnelukot. Tunnelukot syntyy oikeastaan kahdella tapaa. Toinen niistä on se, miten, minkä linssin niin sanotusti läpi sua on katsottu ja sua on puhuteltu. Ja tunnelukot tulee sun vanhempien toiminnasta tai muun kasvattaja, jos sun vanhemmat ei ole sua kasvattanut. Mun ei tule ihan mistä tahansa niin kuin pienistä vaikutteista vai isoista vaikutteista, jotka on todennäköisesti vanhemmat, jonkun verran voi sisaruksetkin vaikuttaa. Mutta siis kaikki viestintä, oli se sanallista tai sanatonta, niin vaikuttaa tunnelukon syntyyn. Esimerkiksi jos sun vanhemmat on hirveän vaativia ollut, niin todennäköisesti sulle syntyy vaativuuden tunnelukko, kun sulta on vaadittu niin paljon, niin sä rupeat itsekin vaatimaan asioita. Tai jos sun vanhemmat on ollut emotionaalisesti estyneitä, eli ei ole näyttäneet tunteita, niin samalla tapalla sä opit siitä, että tunteita ei kuulu näyttää ja sulle tulee emotionaalisen estyneisyyden tunnelukko. Toinen tapa sitten taas, miten tunnelukko syntyy, on opittu käyttäytymismalli. Eli samaan tapaan sun vanhemmat tai muu kasvattaja, niin sä rupeat peilaamaan heidän käytöstä, joka ei välttämättä kuitenkaan suoraan ole suhun liittyvää käytöstä, mutta esimerkiksi hyvä esimerkki siitä on vaikka sun äiti, jos hän on hyvin uhrautuvainen, että hän jättää kaikki omat tarpeensa huomioimatta ja tekee kaikkiensa muiden eteen, niin sä opit häneltä tämän uhrautumisen käyttäytymismallin. Tai jos sun isä on vaikka tosi pessimistinen ja aina on, niin kun näkee vaan asioiden negatiiviset puolet ja kohta jotain pahaa tapahtuu ja näin, niin sä opit katsomaan maailmaa samalla tavalla kuin sun isä katsoo maailmaa, vaikka hän ei suoraan niin kun kohtele sua pessimistisesti. Eli sä myös opit peilaamaan sen käyttäytymismallin sun vanhemmilta. Eli miten sua on kohdeltu ja miten sun vanhemmat käyttäytyy, on käytännössä sen tavalla, miten tunnelukkoja syntyy. Ja vaikka kuinka haluaisitte kieltää siellä, kun alussa puhuttiin, että on ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että lapsuuden peilaaminen on ihan huuhaata ja me ollaan omia itsejämme, niin se on ihan fakta, että lapsihan on tabula rasa, tyhjä taulu. Lapsesta pystyy muokkaamaan melkein minkälaisen itse vaan haluaa, ja nämä tunnelukot tarttuu meihin, haluttiin me tai ei. Sen sijaan, jos kaikki meidän emotionaaliset tarpeet tyydytään, niin silloinhan meillä ei ole mitään syytä olla ahdistunut tai masentunut tai vihanen tai kärsiä vihan tukahduttamisen lieveoireista, niin kuin riippuvuuksista, päihteistä tai taas mielenterveysongelmista, kuten masennuksesta päästiin kokonainen ympyrä, mutta se ei käytännössä ole realistista. Kenenkään meistä emotionaalisia tarpeita ei voida olla täytetty ihan koko ajan, kaiken aikaa. Se ei vaan ole mitenkään mahdollista. Meidän vanhemmilla on omat elämät, omat tarpeet, meillä on ehkä sisaruksia. Yksinkertaisesti ei ole mahdollista. Kaikilla meillä on vähintään heikkoja tunnelukkoja, jos ei mitään muuta. Jos sulla on vaan heikkoja tunnelukkoja, sä oot hyvin onnekas. Mutta suurimman osan meistä on 2-3 erittäin vahvaa tunnelukkoa ja vahvoja ja keskivahvoja ja heikkoja. Ja heikkoja yleensä vielä pitkä litania, koska kuten sanottu, meidän tarpeitamme ei voida täyttää koko ajan. Se ei ole tarkoituksenmukaistakaan. Ja heikot tunnelukot ei haittaa. Niitä meillä kaikilla, ja tärkeintä kaikissa meidän tunnelukoissa, mitä meillä on, niin tärkeintä on se, että me tiedostetaan, että meillä on niitä tunnelukkoja, jotta me pystytään myöskin kiinnittämään huomiota meidän käytökseen, kun ne tunnelukot aktivoituu. Miten ne tunnelukot sitten vaikuttaa käytännössä? Eli käytännössä me reagoidaan meidän tunnelukkoihin 3 eri tavalla. Ensimmäinen niistä on alistuminen. Eli käytännössä sä alistut siihen tunnelukon sanomaan. Sä toimit siis sen tunnelukon tavalla, tunnelukon esittämällä tavalla, sä uskot, että se on totta, sä passiivisesti hyväksyt sen tunnelukon. Esimerkiksi jos otetaan ulkopuolisuuden tunnelukko. Sulla on syntynyt, mitä ikinä lapsuudessa on tapahtunut, sulla on syntynyt ulkopuolisuuden tunnelukko, ja alistumisen sä hyväksyt sen tunnelukon olemassaolon, eli sä hyväksyt sen, että sä oot ulkopuolinen ja kärsit niistä oireista, mitä se tunnelukko sulle aiheuttaa. Toinen, miten tunnelukko on sitten voi reagoida, on vältteleminen.
Eli käytännössä välttelet niitä tilanteita, missä se tunnelukko voisi aktivoitua. Esimerkiksi jos me puhutaan taas sitä ulkopuolisuuden tunnelukosta, niin sä et välttämättä mene sellaisiin tilanteisiin, joissa on pelkkiä vieraita ihmisiä, tai siihen liittyy myös esimerkiksi esillä olemista ja niin kuin sosiaalisen kyvykkyyden puutetta ja tällaista, niin sä et ehkä välttämättä, jos me ihmisiä, joissa vieraat tilanteita tai jos sä joudut hirveästi olemaan esillä tai tällaisia, että sä välttelet sellaisia tilanteita. Tai sitten jos sä vahingossa joudutkin sellaiseen tilanteeseen, missä se tunnelukko aktivoituu, niin sitten sä pakenet siitä tilanteesta. Välttelemällä näitä paikkoja tai henkilöitä tai tilanteessa, jossa tämä tunnelukko voisi aktivoitua, niin sä suhtaudut välinpitämättömästi siihen tarpeeseen, joka sulla on, mistä se tunnelukko on syntynyt. Ja usein se välttely johtaa hyvin pahoihin seurauksiin, joita on kaiken maailman riippuvuudet ja muut, esimerkiksi päihdeongelmat. Voi olla myös seksiriippuvuuksia ja muita vastaavia. Ja myös sellaiset riippuvuudet, jotka tuntuu sellainen niin kuin ehkä jollain määrin hyviltä, mutta niin kauan kuin ne on riippuvuuksia, ne ei ole esimerkiksi tällaisia tunnelukoja vältellään usein tilanteisiin, jossa vaikka riippuvuudenomaisesti urheilet tai luet. Eli vaikka lukeminen on ihmiselle hyvästä, niin kuin mä oon aikaisemmissa videoissa puhunut, monessakin maininnut lukemisen, niin se, että jos vaikka se tavallaan niin kuin pakko maailmassa tekee meille kaikille joskus tosi hyvää, ja se on rentouttavaa, mutta jos sitä käyttää väärin välttääkseen niin kuin kohtaamista tunteitaan tai tilanteita, jossa sitten voisi käyttäytyä tällä tavalla, niin se ei ole kuitenkaan hyvä asia. Ja kolmas tapa, millä tunnelukkoon voidaan reagoida, on hyökkääminen. Eli silloin sä pyrit estämään sen, että se tunnelukko ei aktivoidu ollenkaan. Eli esimerkiksi jos me puhutaan tästä ulkopuolisuuden tunnelukosta, niin sä kompensoit sitä ulkopuolisuuden tunnelukkoa esittämällä just päinvastaista, miltä susta tuntuu. Ja yleensä tämä kompensointi menikin ylikompensointi, että sä esität supersosiaalista ja tosi itsevarmaa ja juttelet kaikille vieraille ja sun on tosi tärkeää, että keskustelu on sujuvaa ja näin poispäin. Ja tämä onkin mun mielestä näistä kaikista alistumisesta, välttelemisestä ja hyökkäämisestä, niin tämä hyökkääminen, kompensointi, ylikompensointi on kaikkein vaarallisin, koska tunnelukoilla on tapana kun sä oot kasvanut tunnelukon kanssa niin pienestä pitäen, niin niillä on tapana tulla osaksua niin, että sä et huomaa ees sitä, että sulla on tunnelukko. Esimerkiksi mulla henkilökohtaisesti on vaativuuden tunnelukko, ja se on mulle tapa elää ja olla, ja mä aina ihmettelen sitä, että miten muut menee mun mielestä sieltä, mistä aita on matalin tai muuta vastaavaa, ja kaikki, mitä siihen tunnelukkoon liittyy, niin mulla ei ole muuta tapaa elää. Ja se johtuu siitä, että se tunnelukos tulee niin iso osa mua, että mä en tavallaan tunnista sitä enää edes tunnelukoksi. Ja jos sitä tunnelukkoa kompensoi tai ylikompensoi, niin ihmiselle, jolla esimerkiksi on ulkopuolisuuden tunnelukko, niin ylikompensaatiolla hän voi kuvitella olevansa hyvinkin sosiaalinen eläin ja on täysin vakuuttunut siitä, että hän on ylisosiaalinen eläin. Ja niin kauan, kun hän ei sitä tunnelukkoa käsittele, niin hän ei koskaan, hänen oikeasti ne emotionaaliset tarpeensa, jonka tyydyttymättömyys on tämän tunnelukon aiheutunut, ne ei tule koskaan myöskään tyydyttymään, koska hän ei hyökkäämällä sitä tarvetta vastaan, hän ei tunnista sitä tarvetta, jolloin sitä ei voida ikinä korjata. Eli sen takia tämä kompensaatio on mun mielestä kaikkein vaarallisin, koska alistuminen ja välttely kuitenkin, vaikka ne tavallaan väheksyy sitä emotionaalista tarvetta, mikä on, niin ne kuitenkin tunnustaa sen olemassaolon toisin kuin hyökkääminen, joka ei tunnusta sitä, ja silloin koko sen ihmisen oma kuva voi olla täysin vääristynyt, ja hän ei ymmärrä sitä, miksi hän on ehkä hyvinkin onneton, koska hän kuvittelee, että tällainen ihminen hän on. Eli mun mielestä hyvin, hyvin vaarallinen konsepti. Varsinkin, koska se kompensointi ei muuta sitä uskomusta mitenkään, se vaan niin sanotusti lyttää sen, eli niin kauan kuin siellä syvällä sisimmässä, mitä sä et halua myöntää, mikä sattuu ja tuntuu pahalta ja ahdistavalta ja hirveältä ja kauhealta, niin kauan kuin se uskomus itsessään ei muutu, niin se tunnelukko ei ole hävinnyt mihinkään, ihan sama kuinka paljon sitä kompensoi. Eli se kompensointi itsessään ei
avaa sitä tunnelukkoa niin sanotusti. Ja nämä tunnelukot onkin siitä niin vaarallisia, että nämä on itseään ruokkivia. Eli niin kuin tuossa alussa sanottiin, mä luen vielä sanatarkasti, eli koska tunnelukot on opittuja keinoja selvitä siitä, että meidän emotionaaliset tarpeet ei tyydyty, niin samalla ne tunnelukot, koska me reagoidaan niissä tilanteissa, joissa tunnelukko aktivoituu, niin reagoidaan näillä yleistetyillä tavoilla, niin ne myöskin estää sen meidän emotionaalisen tarpeen tyydyttymisen. Ja koska sillä me hyökätään tai vältellään tai alistutaan sille tunnelukolle. Ja sitten kun tällä reagoinnilla on estetty sen tarpeen tyydyttyminen, niin kun sitä tarvetta ei tunnista, ei voi tunnistaa sitä tunnetta siellä tunnelukon takana. Ja niin kauan kun sitä tunnetta ei tunnista, niin sitä tunnelukkoa ei voi lähteä käsittelemään. Ja vähän monimutkaista, mutta tavallaan ymmärrän. Koska tämä on coping mechanism. Tunnelukko on selviytymiskeino emotionaalista sen coping mechanism sille, että emotionaalinen tarve ei tyydyty, niin tavallaan se tarve ei voi ikinä tyydykään, koska kun se tilanne tulee, jossa se tarve tulee esille, niin sulle tulee tämä coping mechanism päälle, ja se estää sen, että sä ikinä käsittelisit sitä. Joten miten me voidaan sitten päästä siihen, että me tunnistaa nämä tarpeet ja tunteet, joista nämä tarpeet johtuu? Sitä varten meidän pitääkin tehdä vähän itsetutkiskelua. Ja käsitellään aluksi tässä nyt se, että miten me tunnistetaan nämä aidot emotionaaliset tarpeet ja erotetaan ne haluista. Mulla on tässä pari hyvää esimerkkiä siitä. Ensinnäkin meidän täytyy tiedostaa se, että tarpeet ja halut on eri asia. Tarpeiden täyttyminen tuottaa sulle onnellisuutta ja halujen täyttyminen tuottaa sulle mielihyvää. Me ollaan samantyyppisesti puhuttu tällä onnellisuusvideolla itse asiassa asioita, mitkä tekee onnelliseksi iloiseksi. Eli vähän samalla idealla ollaan käsitelty aikaisemminkin, että mikä se ero on asioissa, jotka sut tekee onnelliseksi ja mitkä tuottaa mielihyvää. Mä voisin antaa sulle pari esimerkkiä tästä, eli skenaarioita, miten tän on ehkä opit näiden skenaarien kautta omassa elämässä, kun sulle tulee joku fiilis, niin vähän niin kuin opit sitä purkamaan ja tunnistamaan, mikä siellä se todellinen tarve on taustalla. Esimerkiksi, jos sulla on semmoinen olo, että sä haluut omaa aikaa, niin oikeasti se tarve siellä takana on se, että me tarvitaan vapautta toteuttaa ja ilmaista itseämme. Halut saattaa viitottaa hyvin samansuuntaisesti sitä, koska oma aika ja tarve toteuttaa ja ilmaista itseämme on hyvin samantyyppisiä, mutta pelkkä se oma aika ilman sitä, että sä pystyt toteuttaa itseäsi, niin ei kuitenkaan tyydytä sitä sun tarvetta. Toinen esimerkki, että esimerkiksi jos sä haluut lomamatkalle, ja niin kiva kuin lomailu kaikki meidän mielestä onkin, niin oikeasti silloin todennäköisesti sun tarve on silleen, että sä tarvit lepoa ja rauhaa. Sitähän me lomalta haetaan, lepoa ja rauhaa, ellei se nyt oikeasti on menossa kaupunkilomalle. Mutta lähtökohtaisesti se, että haluaa lomamatkalle, niin lepo ja rauha on ne, mitä tarviin. Tai jos sä haluut uuden auton, niin yleensä sulla on silloin syvällä sisimmässä tarve arvostukselle. Ja sä yrität sitä arvostusta saada sillä, että sä ostat jonkun auton, mistä haluat jonkun auton, mistä sulle tulee sellainen fiilis, että nyt sä saat muilta ihmisiltä sitä arvostusta, kun sä tämän auton hankkin. Aina halut ei kuitenkaan työskentellä meidän suuntaisesti, niin kuin näissä aikaisemmissa skenaarioissa, niin haluthan antoi ihan selkeästi vinkkejä siitä, mikä meidän todellinen tarve on, mutta halut voi johtaa meitä myös päinvastaiseen suuntaan. Esimerkiksi alkoholistin halu ryypätä, niin sehän ei millään tavalla selvennä sitä todellista tarvetta. Mikä tarve sillä henkilöllä on, minkä takia hän on alun perin ratkennut tähän yppäämiseen ja sairastunut alkoholismiin. Eli se halu ryypätä ei tuo millään tavalla esille sitä todellista tarvetta. Eli täytyy muistaa myöskin, että aina halu ja tarve ei todellakaan kuule niin käsikädessä kuin esimerkiksi edellisissä esimerkkeissä antoi ymmärtää. Kun sä mietit itse näitä omia halujas, kun niitä tulee ihan milloin vaan, niin mun mielestä hyvä semmoinen kulmakivi, johon sun kannattaa tukeutua, on Maslowin tarvehierarkia. Suurin osa teistä on varmaan kuullut siitä, jos ei oo, niin mä voin vaikka linkittää tuohon alas
linkin siihen, niin, tai itse mä voisin laittaa myös kuvan siitä tähän näin, niin samalla kun mä puhun, niin saatte kiinni. Mutta Maslowin tarvehierarkiassa on, se on tämmöinen pyramidin muotoinen, ja siinä on 5 ihmisen perustarvetta, jotka kun täyttyy, niin ihminen on onnellinen. Eli silloin kun sulle tulee haluja, vaikka just, että sä haluut auton tai haluut mitä ikinä, niin kannattaa ehkä, jos ei muuten onnistu sitä omaa tarvetta sieltä taustalta löytämään, niin kannattaa peilata tähän Maslowin tarvehierarkiaan. Ihmisen ensimmäinen perustarve on fysiologiset tarpeet, eli hengissä säilyminen, fyysiset edellytykset, kuten ruoka, juoma ja hengitys. Silloin check, ihan selkeää, ei ole varmaan kenellekään mitään kummallisia. Toiseksi tärkein tarve on turvallisuuden tarpeet, eli suojautuminen erilaisilta vaaroilta. Kolmanneksi tärkein, ja tämä on jo semmoinen, missä selkeästi voi mun mielestä tunnelukkoja esiintyä, eli yhteenkuuluvuuden ja rakkauden tarpeet, ystävyys, rakkaus ja ryhmään kuuluminen. Ihan selkeästi tunnelukkoriskejä. Eli silloin, kun sulla on jotain haluja, niin kannattaa miettiä, että onko ystävyydessä, rakkaudessa ja ryhmään kuulumisessa jotain sellaista, mikä olisikin siellä tarpeen tai halun taustalla se oikea tarve. Neljäs on arvonannon tarpeet, niin kuin puhuttiin siitä autoesimerkistä. Itseltäsi arvostuksen saaminen sitten muilta myöskin. Ihan selkeitä miinoja. Ja viides on itsensä toteuttamisen tarpeet, mitkä oli myöskin tässä meidän esimerkkeissä. Eli omien kykyjen saaminen täyteen käyttöön esimerkiksi työssä tai vanhemmuudessa. Ja jälleen hyvin paljon miinoja. Ja mun mielestä näissä ehkä kaikkein niin kuin miina-alttein on toi neloskohta, toi arvonanto, koska mehän eletään yhteiskunnassa, joka just arvostaa rahaa ja statusta ja kiirettä ja stressiä, materiaa. Sellaiset asiat on tärkeitä meidän yhteiskunnassa tällä hetkellä. Ja jos sä perustat sun onnellisuuden niihin tarpeisiin, mitä paljon ulkoilta tulee ja mitä me helposti tähän, mihin kaikki me sorrutaan. Mäkin olen sortunut ja sorrun edelleen, vaikka sitä kauheasti vastaan taistelen. Niin yhtä kaikki siihen sortumalla, niin todennäköisesti sun todelliset tarpeet ei tyydyty, koska lähtökohtaisesti ihmiset arvostaa paljon enemmän kuin rahaa ja statusta ja autoa, niin ihmisiä, jotka auttaa muita ihmisiä. Varsinkin ihmiset, joilla on itsellään hyvin hyvin vähän ja antaa siitä silti muille, auttaa muita, niin lähtökohtaisesti sellaisia muut ihmiset arvostaa. Joten kun sä mietit, että sua ei arvosta tarpeeksi, niin mitä ne teot sanat, minkälaista arvostusta on, niin kannattaa yrittää erotella tämä, mikä oikeasti saa ihmisen tuntemaan itsensä arvostetuksi ja mitä meidän yhteiskunta syöttää meille, mitä me muka tarvitaan, että me saadaan tunnettua meidän tai että me tunnetaan itsemme arvostetuksi. Ja meidän pääkoppa syöttää kans, koska sinnehän se on, kuten me puhuttiin alussa, lapsi on tabula rasa, kun sä oot kasvanut tällaisessa kulutusyhteiskunnassa, kun me sä oot omaksunut myös tämän kulutusyhteiskunnan kaikki arvot ja niistä on aika vaikea päästä irti. Mutta sen takia me puhutaan downshiftaamisesta. Tämä on kaikki osa downshiftaamista. Mutta joo, me ollaan puolessa välissä neljä kohtaa. Anteeksi, mä oon vähän kipeänä. Neljä kohtaa käsitelty, eli nyt meillä on vielä käsiteltävissä, että millaisia tunnelukkoja on olemassa ylipäänsä, ja miten tunnistaa ne, miten tunnelukot vaikuttaa elämäämme nyt aikuisina, koska siitähän tässä kaikessa on kyse, tämä alkoi vaan pohjateoriaa. Mä kerron vähän mun tunnelukoista esimerkkien kautta, jotta on helpompi niitä omiakin tunnistaa, ja sitten puhutaan vielä tunnelukkojen periytyvyydestä. Paina hei peukkua tuosta alhaalta, jos oot tykännyt tästä videosta tähän mennessä. Mut hei, niin, mitäs tunnelukkoja onkaan olemassa? Eli tunnelukkoja on, mennäisin sanoa 18, ei 18 sormea, mutta tunnelukkoja on 18. Niitä on alistumisen tunnelukko, epäonnistumisen tunnelukko, hyväksynnän haun tunnelukko, kietoutuneisuuden tunnelukko, pessimistisyyden tunnelukko, riippuvuuden tunnelukko, suojattomuuden tunnelukko, uhrautumisen tunnelukko, vaativuuden tunnelukko, estyneisyyden, eli tämän emotionaalisen estyneisyyden tunnelukko, hylkäämisen tunnelukko, kaltoinkohtelun tunnelukko, oikeutuksen tunnelukko, rankaisevuuden tunnelukko, riittämättömän itsekontrollin tunnelukko, tunnevajeen tunnelukko, ulkopuolisuuden tunnelukko ja vajaavuuden tunnelukko. Eli 18 kappaletta. Tilastollisesti kaikkein eniten löytyy uhrautuvaisuuden tunnelukko, joka löytyy jopa 87% ihmisistä. Ja se on vähintään keskivahvana, eli ei heikkona, tai ei tunnelukkoa ollenkaan, vaan vähintään
87% ihmisistä on vähintään keskivahva uhrautumisen tunnelukko. Eli jos susta tuntuu aluksi, että ei sulla ole mitään tunnelukkoja ihan varmastikaan, niin prosentit on aika paljon sen puolella, että kyllä sultakin joku tunnelukoista löytyy. Ja toiseksi eniten löytyy sitten alistumista 82% ja kolmanneksi eniten vaativuutta 75%. Mä nyt käy kaikkia niitä läpi. Mutta jotta te voitte tunnistaa omat tunnelukkonne, niin siihen löytyy siis netistä ihan helppo testi. Siinä on muistaakseni 57 kysymystä tai jotain vastaavaa, joka kuulostaa aika paljon. Mutta se on itse asiassa oikeasti tosi nopea tehdä. Niin mä voisin linkata tuohon alas kuvausboksiin sen testin. Ja tietysti mikäli tämä aihe kiehtoo teitä oikeasti enemmän, että haluatte sen käsittelyyn muutakin kuin vaan oman mielenne tai haluatte ymmärtää tätä aihetta tarkemmin kuin mun tämän pikakelauksen, tästä varmaan tulee aika pitkä video eikä pikakelaus, mutta yhtä kaikki, niin on olemassa myös siis kirja Tunne lukkosi, josta tämä testikin on otettu. Mä voin linkata sen kanssa tuohon alas. Mä oon itse sen, mä oon tähän testiin törmännyt alun perin joskus, olisiko sit 5 vuotta sitten. Tein sen silloin ja tein sen ihan vähän aika sitten. Ja nyt tämän kirjan itse asiassa kuuntelin äänikirjana ihan vähän aika sitten, joka antoi siihen vähän enemmän lihaluiden ympärille. Niin mä linkkaan molemmat tuohon alas, niin löydätte ne sieltä. Ja suosittelen kyllä ehdottomasti kaikkia myös kuuntelemaan sen kirjan, koska vaikka mullakin tuntui varsinkin noissa heikoissa tunnelukuissa, että ei mulla niissä tunnelukkoja ole, niin kyllä siitä kun kuuntelee niitä kuvauksia ja näin poispäin, niin sieltä rupeaa poimittaa yksittäisiä kohtia. No, kyllä mulla vähän saattaa totakin esiintyä tällaista, mitä ei ehkä ajatellutkaan aikaisemmin, että voisi itsellä olla. Tuossa testissä on kuitenkin tärkeää se, niin kuin kaikissa testeissä, että tuloksethan on tietysti vaan suuntaa antavia. Ja kuten kaikissa testeissä, niin jotta ne suuntaa antavatkaan tulokset voi olla mahdollisimman oikeita, niin tärkeintä on olla rehellisen testin tekemisen aikana. Ja täytyy sanoa, että mulla on ollut henkilökohtaisesti ainakin sen vertaa kompensointia, että kun mä tein ton testin 5 vuotta sitten, mä sain mun mielestä 18 tunnelukosta niin, että mulla oli vaan 4 tunnelukkoa. Yksi erittäin vahva, yksi keskivahva, yksi vahva ja yksi heikko. Joten aikamoista kompensaatiota on ollut, koska nyt mulla on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 tunnelukkoa, kun mä tein sen nyt tässä ihan vähän aikaa sitten uudestaan. Joten testiä tehdessä kannattaa olla siis äärimmäisen rehellinen. Ja mä tiedän, että se ei ole aina kivaa. Se on vähän sama, mitä me puhuttiin tuossa alussa, että miksi lapsuuden asioita ei kiva penkoa, koska siellä voi oikeasti olla tosi syviä haavoja, joiden avaaminen ahdistusta ja surua ja pelkoa ja kun tunnelukot on niin syvällä meidän sisimmässä, kun ne on syntynyt lapsuudesta asti ja ne on niin osa jokaisen minuutta, niin tavallaan kun se tunnelukko lähtee purkaa ja käsittelee, niin koko minä-käsitys, koko se käsitys siitä, kuka sä oot ihmisenä, niin saattaa muuttua aika radikaalistikin. Sä et enää tiedä, kuka sä oot sen jälkeen, kun nämä tunnelukot on käsitelty, koska lapsuuden traumat on niin vahvasti määritellyt sitä, millainen susta on tullut ja mitä sä ajattelet ja tunnet. Joten mä ymmärrän, rehellisyys voi olla tosi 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 vaikeeta, mutta jos mistään itsetuskiskelusta tai mistään haluaa mitään hyötyä ja kaikkihan me halutaan varmasti olla onnellisia, niin kuin me puhuttiin siitä onnellisuusvideoa, missä mä puhuin, että itse tutkistelu tekee mut onnelliseksi, mutta se ei todellakaan mun mielestä, se ei tuota mulle välttämättä iloa. Se on tosi rankkaa puuhaa, mutta se on sen arvosta. Joten vaikka tippa linssissä, niin suosittelen kaikkia vastaamaan hyvin hyvin rehellisesti, kun teette tätä testiä. Mut joo, meni vähän tunteisiin, mutta olisi kiva tietää, että onko tämä tunnelukkojuttu ylipäänsä ollut teille aikaisemmin jo tuttu, vai kuuletteko tästä ekaa kertaa? Oletteko te mahdollisesti tehnyt ton testin jo aikaisemmin niin kuin minä? Ja mitä mieltä te olette siitä? Oliko siitä mitään apua noin itsetutkiskelun kannalta? Tuliko sieltä yllätyksiä ja vahvistiko ajatuksia siitä, mitä sulla on jo ennestään ollut? Sitä, mitä traumaa sulla ehkä on ollut näistä emotionaalisen tarpeiden epätyydyttämättömyydestä tai näin poispäin, niin olisi kiva kuulla vähän, että mitä kokemuksia, vai onko teidän kokemuksia tunneluudesta ja tuosta testistä aikaisemmin. Niin heittäkää tuolla kommenttikentän puolella, niin jutellaan asiassa lisää. Miten sitten tunnelukot vaikuttaa meidän elämäämme nyt aikuisina? Koska niinhän ne vaikuttaa, kun me lapsena
lapsena ne on saatu, jollain ne coping-mekanismit opittu, niin totta kai ne vaikuttaa meihin aikuisena. Ja se on, tämä on mun mielestä hyvin, hyvin mielenkiintoinen kysymys. Sitä käsitellään siinä kirjassa pitkät pätkät, mutta mä oon törmännyt tähän jo aikaisemmin ilman, että mä oon tajunnut, että ne johtuu tunnelukoista. Mä oon siis ihminen, joka hyvin paljon, kauan on harrastanut itse tutkiskelua, ja nähtävästi sitä voi koko ajan siltikin vielä tehdä lisää, mutta siinäkään ei ole koskaan valmis, mutta mä oon monesti mun kavereiden tai ystävien kanssa, jos on ollut jotain draamoja, on ystävien draamoja, perhedraamoja, parisuhdedraamoja, mitä ikinä, niin mä oon monesti sanonut sellaisen lauseen, että ihmiset pitäisi oikein ikinä kasva aikuisiksi, ihan oikeasti. Että niinku, et sä tiedät, että ihmisellä on vaikka itseluottamusongelmia ja sit just varsinkin kompensointia näkee tosi tosi paljon. Ihmiset ei välttämättä, en tiedä tiedostaako itse vai eikö tiedosta, just ylikompensaatiohan yleensä ei tiedosta, mutta se on, kompensointi on helppo ulkopuolisen tunnistaa ja näkee. Jos on yhtään niin kuin läheisimmässä väleissä, että näkee, mikä se ihminen on syvällä sisimmässä ja näkee, kuinka se käyttäytyminen on niin ristiriidassa sen kanssa. Ja tavallaan just se, tavallaan se ongelmat, mitä tulee sen myötä, että kun kompensoi tai välttelee tai näin, niin sehän aiheuttaa, ja sitä näkee työelämässä varsinkin, niin se aiheuttaa tosi tosi paljon erilaisia ongelmatilanteita, olisit ihmisten välillä tai työtehtävien suorittamisessa tai muuta vastaavaa, ja mä oon niin usein hajoillut sitä, että vittu, etteikö ihmiset, niin kuin, että opetelkaa puhumaan, opetelkaa käsittelemään ongelmaa, että oikeasti eikö ihmiset ikinä kasva aikuiseksi. Ja tämän kirjan myötä niin totesin, että ei tulekaan. Tavallaan siinä se sanottiinkin, että kaikkien meidän sisällä asuu, se on vähän silleen hihulista sanottu, mutta tavallaan kaikkien meidän sisällä asuu edelleen se pieni lapsi. Mä sitä nyt ei välttämättä tarvii sanoa noin, mutta ajatella noin, mutta tavallaan se sama ajatus kuitenkin, että niin kauan kun sulla on ne lapsuuden haavat, mitä sä et ole käsitellyt, niin kauan kun sä alistut niille tai sä välttelet niitä tai sä hyökkäät niitä kohtaan, niin kauan kun se tunnelukko on ja sä reagoit siihen sen sijaan, että sä käsittelet sen tunnelukon, niin kauan meillä on niitä idiootteja, joiden käyttäytyminen aiheuttaa sitten. No yleensä satuttaa muita ihmisiä. Senhän takia se on niin vakavaa. Se satuttaa muita ihmisiä, aiheuttaa vahingonnollista käyttäytymistä, tulee näitä päihteitä ja valehtelua ja mitä ikinä. Ja se on kaikin puolin haitallista käytöstä sille ihmiselle itselle ja sen ympärillä oleville. Ja sen takia näiden tunnelukkojen käsittely onkin niin tärkeää. Mutta toi sisäinen lapsi oli siitä hyvä ajattelumalli, että jos ajattelet, että sun sisällä on sun sisäinen lapsi, jolla on nämä tunnelukot, niin se käyttäytyminen on myös sen, niin kuin sen mukaista, mitä se lapsi on oppinut käyttäytymään. Eli sä et käyttäydy niin kuin vastuullinen aikuinen, siinä oli hyvin esitelty tämä vastuullinen aikuinen, vaan sä käyttäydyt niin kuin lapsi käyttäytyy sellaisessa tilanteessa, ja sen takia se käyttäytyminen on niin vahingollista. Mutta musta tuntuu, kun mä jo tätä vähän skriptasin teille eilen, että tästä on vähän vaikea saada kiinni, jos ei ole sitä testiä tehnyt, niin, koska siinä sitten tulee ne selitykset kullekin tunnelukoille ja näin poispäin, niin mä ajattelin, että mä kerron tässä mun omista tunnelukoista, että saa vähän tosiaan paremmin tästä lihaluiden ympärille, miten nämä tunnelukot esimerkiksi voi vaikuttaa. Mutta joo, mun tunnelukot siis. Mä voisin laittaa ne tähän viereen näkyviin, niin näette, mitä ne on. Tässä minä olen alastomana teidän silmien edessä, älkää tappako minua. Mutta mä en nyt käy näitä ihan kaikkia läpi, mutta noin vaikka noin vahvimmat. Näiden vahvuuksien selitykset on seuraavat. Eli erittäin vahva tunnelukko ohjaa elämääsi voimakkaasti ja laaja-alaisesti. Vahva tunnelukko vaikuttaa merkittävästi elämääsi. Keskivahva tunnelukko vaikuttaa elämässäsi useissa tilanteissa ja heikko tunnelukko vaikuttaa elämässäsi harvoin. Näin ollen mun mielestä, kuten aikaisemmin saatoin jossain kohtaa mainita, niin heikot tunnelukot on sellaisia, jotka on hyvä tiedostaa, mutta niihin ei välttämättä ehkä kannata paneutua sen tarkemmin. Sen sijaan erittäin vahvat ja keskivahvat, niin ne vaatii ehkä jonkun verran työstöä. Mä vähän avaan noita mun erittäin vahvoja tunnelukkoja tässä, mutta en käy kaikkia läpi, ettei tosiaan video venähdä ihan superpitkäksi, mutta tosiaan mulla on erittäin vahvana tunnelukkona on kaikki vahvimpana on oikeutus.
Ja oikeutus on itse asiassa toisiksi harvinaisin tunnelukko, mikä ihmisillä on, vaan 3% vastanneista on näin vahva, näin vahva oikeutuksen tunnelukko. Ja tämä on mun mielestä hyvin mystinen, koska mä en ihan vieläkään, mä oon pyrkinyt tosi paljon peilaamaan mun lapsuutta, mutta mä en ihan tarkkaan tiedä vieläkään, mistä tämä oikeutuksen tunnelukko on syntynyt, koska yleensä oikeutuksen tunnelukko syntyy lapsille, joita on kohdeltu niin sanotusti liian hyvin lapsena, että he ei ole kielletty asioita ja on saanut kaiken mitä haluaa ja se ei voisi olla kauempana mun lapsuudesta. Oikeutuksen tunnelukko saattaa myös sen kirjassa, ei kun mainittiinkohan siihen kuvauksessa, no en muista, syntyy vastareaktiona. Olikohan se nyt vaativuudella? Odotas, mä tarkistan. Oikeutuksen tunnelukko on useimmiten kompensaatiota toista tunnelukkoa vajavuuden, tunnevajeen, ulkopuolisuuden tai alistumisen tunnelukkoa vastaan. Ja mulla on sekä toi ulkopuolisuuden että toi vajavuuden, tunnevajeen tunnelukko, tunnevaje keskivahvana ja ulkopuolisuus erittäin vahvana. Eli periaatteessa se voisi olla syy, toi ulkopuolisuus, että syntyisi vastareaktiona siihen, niin siihen, miksi mun oikeutuksen tunnelukko on syntynyt. Mutta mulla on hunchi siitä, että se ei välttämättä johtuisi siitäkään. Mä veikkaan, että mun oikeutuksen tunnelukko on niitä harvinaisia tunnelukkoja, jotka on syntynyt hyvin paljon myöhemmin. Ja mä en edes tiedä, että onko se tunnelukko. Mutta se voi johtua siitä, että mä kompensoin. Tämä on mulle kaikkein vaikein näistä tunnelukoista. Mutta mä oon tosiaan tehnyt tätä itsetutkiskelua tosi paljon, ja mä koen sen takia ymmärtäväni asioista ehkä enemmän kuin moni muu. Ja sillä tavalla mä koen, että mulla on sellaista tiettyä elämänviisautta, ja sen takia mä näitä videoitakin teen, koska mä haluan jakaa sitä teidän kanssa. Ja tavallaan tämä tietty elämänviisaus, ja koen olevani myös fiksu ihminen ja kaikkea näin, niin on tuonut mulle sen, miten mä näen, että miksi mulla on oikeutuksen tunnelukko, koska mä koen olevani tietyllä tavalla ehkä niin kuin enemmän perillä asioista. Mä en halua kuulostaa ylimieliseltä, mutta kuitenkin, niin sit se ehkä johtaa siihen, että mä koen, että mulla on oikeus tehdä jotain. Mutta se on tosi hämmentävä. Tämä ei ole ihan se niin kuin kaikkein selkein. Sen sijaan vaativuus on niin kuin erittäin selkeä, mutta on aina vaadittu lapset. Mä paljon, niin kuin mä puhuin tuossa aikaisemmin, niin se on muhun ihan sisäänrakennettua, se on mulle tapa elää ja olla, ja mä oon se toisaalta alistunut tälle tunnelukolle ihan täysin, ja mä en koe, että siinä on mitään väärää. Sekä oikeutuksen että vaativuuden tunnelukot on sellaisia, joiden on tosi helppo elää siinä mielessä, että silloin aina on ns. Parempi kuin joku muu tai muut, niin mulla on selkeästi joku teema näissä mun tunnelukoissa. Ja sitten kolmanneksi oli toi ulkopuolisuus, joka on erittäin vahva. Ja se on siitä myös jännä tunnelukko, että se on ollut mun lapsena varmasti siis hyvin vahva. Ja varmaan just, jos ei nyt täysin, niin ainakin hyvin sen mukana, mitä siinä kuvauksessa lukee. Koska mä oon kuitenkin ollut, mun isä on suomalainen, äiti virolainen, niin mä oon syntynyt Virossa, mä oon toisin sanoen maahanmuuttaja. Ja se on tuonut mulle jo sellaista erilaisuuden statusta, ja mä oon usein myös vaihtanut kouluun. Mä olin 2 ekaa luokkaa yhdellä koululla, sitten mä menin 3-6 yhteen kouluun, 7-9 yhteen kouluun, sitten mä lähdin ihan toiseen kaupunkiin opiskelemaan ja näin poispäin. Mä oon vaihtanut myös tosi paljon kouluja ja ollut tosi ulkopuolinen myös sen takia. Ja kuten me puhuttiin aikaisemmin sillä joululahjavideolla myöskin, niin mä oon aina ollut tosi monipuolinen ihminen. Niin mun on ollut vaikea myöskin sujahtaa johonkin tiettyyn kategoriaan. Esimerkiksi kouluissakin, kun oli nämä coolit-tytöt ja oli nämä nörttitytöt ja näin poispäin, niin mä en ole oikein koskaan kuulunut kumpaankaan tai niin kuin mihinkään, koska mä oon tykännyt niin monipuolisesti erilaisista asioista, niin sen takia tämä ulkopuolisen tunnelukko on ollut mulle varmasti niin vahva. Ja vaikka toi on semmoinen tunnelukko, jota mä oon varmaan eniten käsitellyt, niin se on mulla erittäin vahva vieläkin, mutta mä en koe oikeastaan melkein yhtään kokonaista lausetta siitä kuvauksesta, että pätis muhun enää. Mä koen oikeastaan, että minkä takia mä koen olleni ulkopuoliksi, on vähän samasta syystä, mistä toi oikeutuksen tunnelukko on tullut, että kun mun mielestä ihmismieli on niin kiehtova ja itsetutkiskelu on mulle tosi
tärkeä asia ja mä koen, että se pitäisi olla tärkeä kaikille. Ja se on ehkä vähän sellaista hihulimaista hommaa, mitä hirveän moni ei tee. Niin mä koen ehkä sen takia oloni siinä mielessä ulkopuoliseksi, että kun mulla ei enää ole niin tunnelukkoja, niin mä ehkä tavallaan, että mun käyttäytyminen eroaa niin paljon muista. Mä en sano, että mä aina käyttäydyn täydellisesti. Ei tietenkään kukaan käyttäydy täydellisesti. Totta kai mäkin käyttäydyn välillä lapsekkaasti ja on haavoja ja sattuu ja näin. Mutta kuitenkin pääasiallisesti mä oon pyrkinyt käsittelemään mun tunnelukot. Ja näin ollen se näkyy myös mun käyttäytymisestä. Ja sen takia mä ehkä koen oloni nykyään ulkopuoliseksi. En niiden asioiden takia, mitä normaalisti on niin kun ulkopuolisuuden tunnelukossa. Näin. Sitten käydään nopeasti noi loput läpi, ei näy kattavasti, mutta mulla oli siis vahva suojattomuuden tunnelukko ja rankaisevuuden tunnelukko, jotka on ihan selkeästi lapsuuden kodista peritty. Mulla oli tosi ankara faija, narsistinen, väkivaltaan taipuvainen faija, joten suojattomuus ja rankaisevuus ei sinänsä yllätä ketään, ei myöskään tunnevaija. Joskin täytyy sanoa, että mä koen, että todennäköisesti kaikki 80-luvun lapset kärsii tunnevaijasta, koska mun kokemuksen mukaan mua ei ainakaan kasvatettu yhtään mitenkään. Mä oon itse kasvattanut itseni ja mä oon oppinut ehkä koulussa alastajilla ihanaa opettaja, joka on opettanut mä jonkun verran, mutta ei lapsia kasvatettu, ei aikuiset viettänyt sillä tavalla lasten kanssa aikaa. Lapset leikki keskenään ja leikki pihalla ja näin, toisin kuin nykyään, kun lapsia palvotaan ja niille koko ajan keksitään viihdykettä ja tällaista. Ja mä koen, että se on ehkä yksi syystäkin tavallaan, missä ollaan menty vähän turhan pitkälle. No, se on kokonaan eri puheenjohtaja, mistä puhunkin jossain vaiheessa tulevaisuudessa lisää. Kannattaa pistää kanavatilaukseen, jos yhtään se kasvatusaiheet myöskin kiinnostaa. Mutta joo, mä veikkaan, että tunnevaija on aika lailla kaikilla 80-luvun lapsilla. Ja varmaan sitä ennenkin syntyneillä, ennen kuin ollaan vedetty melkein toiseen ääripäähän. Mutta riittämätön itsekontrolli, samaa faijasettia, uhrautuminen, se on semmoinen tunnelukko, jota mä en, no se onkin keskivahva, eli silloin kaikki, mitä siinä tunnelukon selityksessä on, niin ei päde, mutta mä koen, että mulla itse asiassa, kun mä tein sen testin, niin siinä on 3 kysymystä, jotka liittyy uhrautuvaisuuteen, ja 2 niistä mulla ei tullut, ettei tavallaan kuva mua ollenkaan, ja vaan 1 kuvasi mua, laitoinko mä sitten siihen täysin vai miten, ja se oli mun mielestä tavallaan ton uhrautumisen tunnelukon hyvät puolet. Mä en tiedä, onko tää taas niin kun tunnelukon hyökkäämistunnelukkoa vastaan vai näin, mutta mun mielestä siinä tunnelukossa on myös hyviä puolia ja tavallaan niin kuin epäitsekkäitä puolia, jotka ei kuitenkaan tarkoita, että sä uhraisit kaiken, mutta tavallaan, että sä oot kuitenkin emotionaalisesti saatavilla sun läheisille ja muulle, joten mä en koe, että toi uhrautumisen tunnelukko on oikeasti mikään tunnelukko. Pessimistisyys, hylkääminen, ihan, ne on heikkoja, ne on hyvä tiedostaa, mutta ei tavallaan niin kuin mitenkään erikoisen tärkeitä, mulla ei ihan selkeästi taas faijan kasvatuksesta tulleita. Mut niin, nyt tässä ollaan jo vähän sivuttu faijaa, niin jutellaan seuraavaksi yleensäkin tunnelukkojen periytyvyydestä. Eli kuten alussa puhuttiin, niin tunnelukkoja syntyy myös sillä, että sä omaksut tiettyjä käyttäytymismalleja. Eli toisin sanoen, kun sun vanhemmat käyttäytyy tietyllä tavalla, jotka johtuu siitä, että heillä on tiettyjä tunnelukkoja, niin ne samat tunnelukot niiden käyttäytymismallien kautta periytyy sulle joko suoraan useimmiten, tai osa voi periytyä käänteisesti niin, että sukupolvelta toiselle ne vaihtuu sitten ne tunnelukot. Hyviä esimerkkejä periytyvistä tunnelukoista on esimerkiksi emotionaalinen estyneisyys, mikä mainittiinkin tuossa alussa, eli jos sun perheessä ei ole näytetty tunteita, niin sä opit myöskin siihen, että sä et näytä tunteita. Tai uhrautuminen. Toinen hyvä, jos sä oot oppinut, vaikka sun perheessä useimmiten äiti on jättänyt oman tarpeensa sivuun ja uhrannut kaiken perheelle, niin se on myös sellainen toimintamalli, joka tosi helposti sitten periytyy ja iskostuu, että näin kuuluu elää. Ja sä sisäistät sen huomaamattas. Tunnelukot periytyy myös sitä voimakkaammin, mitä voimakkaampi ne tietysti vanhemmilla on, ja jos molemmilla vanhemmilla tai kasvattajilla on sama tunnelukko, niin todennäköisemmin se periytyy, eli jos on sekä isä on vaativa että äiti on vaativa, ja se on heillä erittäin voimakas tunnelukko, niin
se tulee olemaan sulla erittäin voimakas tunnelukko. Jos vaan toisella on joku, jota toisella ei ole, niin sit saat siitä ns. Niin kuin puolet sillä ajatuksella periytyy. Tuohon periytyvyyteen löytyy myös testi, jolla sä voit testaa, mitkä tunnelukot, tai mitkä sun vanhempien tunnelukot on vaikuttunut suhun silleen, ne periytyy sulle. Mä linkkaan sen kanssa tuohon alas kuvausboksiin, mutta kannattaa ensin tehdä se perinteinen testi ensin, mutta mä tein ton periytyvyystestin myöskin, ja oikeastaan mulla oli, jos heikkoja tunnelukkoja ei lasketa, niin mulla oli äidin puolelta vaan 2 keskivahvaa tunnelukkoa ja kaikki muut erittäin vahvat ja keskivahvat periytyvät tuli yllätys faijalta. Mut sit oli myös tunnelukkoja, jotka ei periytynyt lainkaan. Niin mun mielestä on äärimmäisen mielenkiintoista. Eli esimerkiksi erittäin vahvoja, jotka olisi pitänyt mulle periytyä faijan puolelta, niin on hyväksynnän haku, emotionaalinen estyneisyys ja alistuminen. Ja nämä 3 ei ole periytynyt mulle millään tavalla. Mulla ei ole tunnelukkoja näissä asioissa. Ja mä koen, että mulla on käynyt tässä onnen kantamainen niin sanotusti, koska mun äiti ja isä eros, kun mä olin 9. luokalla yläasteella. Ja vähän sen jälkeen, jouluna taisi silloin jouluaikaa erota. Ja mä kävin silloin keväällä sitten psykologin vastaanotolla, käytännössä koko kevään, 1,5 vuotta kävin psykologin vastaanotolla. En sen takia, mutta muista syistä, mä siitä varmaan tein jossain vaiheessa ihan erillisen videon, mutta kuitenkin, niin mä koen sen, että mun isä, kun muutti pois, niin hänen vaikutuksensa loppui, että vaikka se on vaikuttanut siihen varhaislapsuudessa, niin se kuitenkin loppui, ja silloin mä menin sitten taas käymään psykologilla, kävin terapiassa, mikä ikinä se onkaan se oikea termi, niin mä pääsin käsittelemään kaikkia mun asioita, eli tavallaan silloin mä oon työstänyt mun ensimmäiset 9. luokalla mun ensimmäiset tunnelukot pois. Ja jos mä en olisi käynyt terapiassa asunut faijan kanssa, niin todennäköisesti tämä hyväksynnän haku, emotionaalinen estyneisyys ja alistuminen olisi mun tunnelukkoja. Mutta onni onnettomuudessa, niin niitä ei ole. Sen sijaan sitten taas pessimistisyys on tullut faijalta, se oli mulla heikkona, tunnevaje keskivahvana ja rankaisevuus vahvana ja vaativuus erittäin vahvana. Sitten vahvoja, mitä taas vajan puolelta on, niin kietoutuneisuus ja kaltoinkohtelu, jotka ei ole tullut mulle ollenkaan varmaan edellä mainitusta syistä. Kans hylkääminen on heikkona ja riittämätön itsekontrolli on keskivahva. Ehkä virheellisesti käytetty myös temperamentti, niin se on selkeästi ihan niin kuin oikeasti opittu käyttäytymismalli, josta mä oon tehnyt vuosien varrella tosi paljon duunia, mä oon oppinut siitä pois. Ja siitäkin voi oppia pois, mutta se on vaatinut tosi pitkän tien, ja se on vaatinut sen, että mä oon loukannut hyvin monia ihmisiä, ja tavallaan sen kautta, kun mulla toi tunnelukko on ollut, tai on, niin tavallaan mä en ole halunnut enää aiheuttaa kenellekään muulle sitä mielipahaa, ja se on ollut mulle se kannustin siihen, miksi mä oon lähtenyt sitä työstämään, ja päässytkin siitä tosi hyvin irti. Ja en tiedä täydellisenä aina, mutta pääasiallisesti. Niin näin. Ja sitten, mitäs täällä oli vielä? Eikö hetkellä oliko noin? Nyt mun on mennyt sekaisin. Jotkut oli keskivahvoja. Nää taisi olla keskivahvoja. Eli vajavuus. Siinä mulla ei ole tunnelukkoja. Ja ulkopuolisuus, joka sitten taas on mulla erittäin vahva. Et se on varmaan, niin, onko sitten äidin puolelta, äidin käyttäytymistä se tunnelukko ei ole tullut, mutta niin kuin kuitenkin, jos ajattelee, että isä on ollut paluumuuttaja ja äiti on ollut maahanmuuttaja, niin ei kai se nyt ole mikään ihmekään, että lapselle tulee sitten ulkopuolisuuden tunnelukko. Mutta tosiaan äidin puolelta mulla on periytynyt heikkoja tunnelukkoja, äitillä on ollut mun näkemyksen mukaan vaan heikkoja tunnelukkoja, jotka on muhun vaikuttanut, ja niin mä tässä käy jo 2 keskivahvaa, jos yksi oli toi tunnevaje, mikä faijallakin oli, mistä puhuttiin, että varmaan kaikilla 80-luvun lapsilla on.
Ja sitten toinen on toi uhrautuminen, mikä äitillä on keskivahva. Eli käytännössä äitin molemmat keskivahvat on periytynyt mulle suoraan myöskin keskivahvoina, mutta tosiaan niin kun puhuin aikaisemmin sit uhrautumisesta, niin mä en koe, että mulla on uhrautumisen tunnelukkoa ihan sellaisenaan, kun se siinä kuvauksessa mainitaan. Mä itse asiassa tein tämän vanhempien tunnelukkojen vaikuttavuuden tai tunnelukkojen periytyvyyden, ihan miten sitä halukaan nimetä, niin testin vasta eilen. Ja mulle heräsi siitä aika mielenkiintoinen ajatus, että kuinkahan paljon, kun sanotaan nämä niitä opittuja käyttäytymismalleja, että kuinka paljon on oikeasti meidän tunnelukoissa kyse siitä, että ne on opittuja malleja, ja kuinka paljon on kyse hormoneista, koska mä Instassa kannattaa muuten laittaa mut sielläkin seurantaan, siellä jutellaan samantyyppisistä asioista, paljon mielenkiintoisia aiheita käydään läpi, mutta Instassa mä joskus puhuin siitä, kun mä olin lukenut tämän Idiotit ympärilläni kirjan ja Sekaisin lovesta kirjan. Ja Idiotit ympärilläni kirjassahan ihmistä jaetaan 4 kategoriaan, värikategoriaan käyttäytymisen mukaan. Ja Sekaisin lovessa kirjassa, mä en muista kenen, se oli joku ulkomaalainen nainen, joka sen mallin on luonut, mutta siinä sitten taas ihmistä jaetaan 4 tyyppiin hallitsevan hormonin mukaan. Ja niissä oli mun mielestä ihan selkeät yhtymiskohdat, eli punainen ihminen oli selkeästi ihminen, jolla hallitsevaa hormonia, testosteronia. Sininen ihminen oli selkeästi ihminen, jolla hallitseva hormoni oli serotoniini, ja vihreä ihminen taas sen, jolla hallitseva hormoni oli estrogeeni, ja keltainen ihminen sellainen, jolla hallitseva hormoni oli dopamiini. Mun mielestä ne meni, jos ei täysin saumattomasti, niin niin tarpeeksi yksi yhteen, että ne oli tavallaan ihan tavallaan syy-seuraussuhde oli havaittavissa. Ja sitten jos mä rupean miettimään esimerkiksi sinisiä ihmisiä, mähän on itse, mun voimakkaimmat värit on punainen ja sininen, oikeasti melkein 50-50, keltaista ja vihreitä on myöskin, mutta niitä on huomattavasti paljon vähemmän. Se, että kuinka paljon vähemmän, niin se olisi mielenkiintoista, nuo testit on kuitenkin aina suuntaan antavia, mutta kuitenkin, että esimerkiksi jos ajattelee sinistä ihmistä, sininen ihminen on hyvin pikkutarkka ihminen, ja vaativuus on mun mielestä luonnollinen seuraamus sellaisesta pikkutarkkuudesta, mitä sininen ihminen on, ja vaativuus on yksi mun erittäin vahvoista tunnelukoista, niin tavallaan se, että mä oon vaativa, tai että onko se kuitenkaan niinku periytynyt faijalta tai vanhemmilta, no faijalta tässä tapauksessa, niin johtuuko se siitä, että se on periytynyt faijalta, koska hän on ollut vaativa, vai johtuuko se oikeasti siitä, että ehkä meillä molemmilla on yksi hallitsevista hormoneista on se sinisyyttä luova serotoniini. Tai ehkä sitten punainen ihminen taas, jolla hallitseva hormoni oli se testosteroni, aiheuttaa sitten taas ton oikeutuksen tunnelukon, joka mulla on kans yksi niistä erittäin vahvoista tunnelukoista, koska mun mielestä sitten taas se oikeutuksen tunnelukko, jos joku menee tosi hyvin yhteen sen selityksen kanssa, millainen punainen ihminen on, niin se. Niin tavallaan mun mielestä on äärimmäisen mielenkiintoinen. Tää on siis ihan mun omaa pohdintaa ja päätelmää, ja voitte olla täysin eri mieltä, mutta mun mielestä on äärimmäisen mielenkiintoista se, että tavallaan, että kuinka paljon meillä oikeasti aidosti on sit vaihtoehtoja näiden tunnelukkojen kanssa. Periaatteessa silleen väliin, onko ne syntynyt meidän hormonien määrästä vai onko ne syntynyt jonkun käyttäytymisestä ja kohtelusta, koska yhtä kaikki ne tunnelukot kannattaa käsitellä ja ratkaista, koska ne aiheuttaa epäsuotuisaa käytöstä itseä ja muita kohtaan. Mutta tavallaan se, että onko mahdollista, että kenellekään ei syntyisi tunnelukkoja ihan sama, kuinka hyvin häntä kohdellaan, jos tavallaan on tämän niin kuin hormoniväri-käytösketjun johdannaisia. Ja kaikilla meillä harvemmin, tai en tiedä varmaan ketään, jolla kaikkia hormoneita olisi yhtä paljon, joka olisi tasaisesti kaikkia värejä. Yleensä ihmisillä on aina niin kuin 2 tai 3 pääväriä. Niin, tämä on mun mielestä äärimmäisen mielenkiintoinen asia pohtia, että johtuuko tämä kaikki kuitenkin sitten taas niistä hormoneista, jotka meidän elämää säätelee.
Mutta miten näitä vaikeita aiheita sitten työstetään, kun nyt ollaan koko ajan puhuttu siitä, kuinka haitallisia nämä tunnelukot ja millaisia on. Niin käykää tosiaan tekemässä testi ja palatkaa ensi viikon videon pariin, koska silloin me käsitellään sitä, miten näitä on hyvä työstää. Ja jos koette, että tästä video oli teille hyödyllinen tai mielenkiintoinen, laittakaa peukkuja ylös, niin mä tiedän, minkä tyyppistä videoista tykkäätte. Tältä erää kuitenkin kanavatilaukseen, niin ette missaa tosiaan ensi viikon video, vaan saatte siitä ilmoituksen, kun se tulee. Ja mä sanon kiitos, kumarus ja näkemiin. Nähdään ensi viikolla. Moi moi!